Joutsenen. Ottaa hyvin. Leksa teki hyvin, mutta... Ja niin! Siellä on! Suomi johtaa 1-0 maalintekijänä Ari Valve. Siinä oli Leo Houtsoselta erinomainen suoritus. Ja siitä pääsee Ari Valve tekemään maalin. Suomi johtaa 1-0. Toista puoliaikaa pelattu noin 9 minuuttia. Tässä näette uudelleen. Katsokaa kuinka hienosti Leo Houtsonen ohittaa vastustajan, antaa Valveelle ja samaan aikaan kun toiset siinä pyytelevät rajamieheltä paitsioliputusta, Valve tekee maalin. Tässä näette näin. Hän pääsee väliin. Pat Jennings ei voi tilanteelle mitään. Suomi johtaa.